Moikka moi, pitkästä aikaa. Jokainen video alkaa aina samalla tavalla tässä blogissa, kun on aina niin pitkä väli ennen kuin ehtii videoita tekemään. Ja nyt tosiaan blogi on ollut tuossa muutaman viikon hiljaa. Ja onkin tuolla niissä viimeisimmissä postauksissa kirjoitellut siitä, että minkä takia blogi on hiljaa. Ja tosiaan kommentteja siihen liittyen on tullut tosi paljon, ja tuolla Facebook-sivulla siitä nyt on juttua ollutkin aika moneen otteeseen. Tosiaan mulla on nyt tässä 5 viikon sisään niin 3. tietokone nenäni edessä, uusi kone siis. Ensin ostin siis Applen koneita ollut kaikki, niin ostin MacBook Airin. Ja se oli mulla vajaan kuukauden päivät ja siitä ei tullut niinku yhtikäs mitään. Ja sitten vaihoin siihen MacBook Prohon, niin se oli mulla viikon ja se heitti toimimatta. Se ei lähtenyt enää päälle, me koitettiin sitä vaikka millä keinoilla, mutta sitä vaan ei enää saatu päälle. Ja se on nyt sitten tuolla siellä liikkeessä, mistä se on ostettu, niin siellä sitten nyt huollossa selvitys, että mikä siinä oikein on. Ja tällä hetkellä, tai siis eilen sitten kun kävin sen Proon sinne viemässä, niin ostin sitten tämän Airin tilalle, eli takaisin niin kuin lähtöruudussa. Ja tää nyt ainakin vaikuttaisi ihan niin kuin toimivalta kapistukselta. Eli tosiaan tässä oli semmosia pieniä teknisiä ongelmia. Ja toivottavasti ne on nyt selätetty, että tämä toimisi ja saisi niin kuin asiat rullaamaan, kun töittenkin puolesta tarvii konetta ja muuten, niin on tympinyt ihan huolella, kun ei ole ollut sitten millä tehdä juttuja. Ja kun mä en osaa niin kuin esim. Puhelimella blokata, mun mielestä se on niin vaivalloista se puhelimen tai tabletin kanssa säätäminen. Mutta nyt on tosiaan tuliteräkone nenä edessä ja toivottavasti tästä suunta on vaan ylöspäin. Joo, blogi varmasti tulee kyllä nyt päivittymään. Mua niin harmittaa, kun mulla on ollut koko ajan semmonen niinku into tehdä blogia ja on ollut niinku ihan tarkoitus kyllä alkaa taas aktiivisesti sitä pitämään, mutta tosiaan se nyt meni tämän koneen kanssa vähän tämmöiseksi häslingiksi. Netissä on kaikennäköisiä hienoja keskusteluja siitä, että mitä mulle nykyään kuuluu. Ja monilla tuntuu olevan omia käsityksiä. Paikalliset on käynyt kertomassa, että mitä mulle kuuluu, kukaan ei ole kysynyt multa. Mutta tosiaan nyt tuossa keväällä aloin pikkuhiljaa kotiutumaan tänne Sotkamoon, eli Kainuussa ollaan edelleen. Ja tänne on tasaisen tappavaan tahtiin tuonut tavaroita, muuttokuormaa ja nyt sitten aika lailla on niin kuin tavarat täällä ja on niin kuin muuttanut sitten tänne, että ihana Puolanka, entinen kotikunta jäi niin kuin taakse ja työpaikka vaihtuu tai edellisestä työpaikasta on niin kuin jo sinällään lähtenyt, että kokeilen ainakin tehdä sitten toisenlaista duunia, mutta koskahan ei voi tietää, että mitä elämä tuo tullessaan. Ja tänne on kotiutunut ihan hyvin. Tää on niin erilainen paikka kuin missä aikaisemmin on asunut ja viimeiset 4 vuotta asuin ihan keskellä kylää ja olin siinä meidän perheyrityksessä töissä. Ja nyt sitten asun täällä keskellä korpea. Meiltä on tästä 30 kilometriä tonne kylälle tai siis keskustaan, miten se nyt ottaa. Ja lähimpään kaupunkiin on 70 kilsaa. Täällä on oikein kiva olla ja asua. Ja nyt sitten ensi viikolla alkaa uusi työ. Ja niin. Siis kaikki sujuu niinku hienosti. Ja
mitä tulee noihin kaikkiin kirjoitteluihin tuolla netissä, niin niitä kannattaa vähän varauksella aina lukea. Siellä on kerrottu milloin mitäkin. Just tuossa googletin, siis koitin etsiä niinku yhtä asukuvaa Googlen kautta. Mä en löytänyt sitä en millään, mä koitin selata blogia ja tulin sitten siihen tulokseen, että etin sen Googlen kautta. Ja sitten kun mä alkoin kirjoittaa siihen blogin nimeä, niin siihen tuli, että first class ticket. Ja sitten niin siinä perässä oli, että vauva. Ja olin silleen, jes, hyvä. Niin niitä ehdotuksia ja menin sitä kattoon, niin tosiaan vissiin melko moni oli googlettanut joko sitä, että onko meille tulossa vauva, tai sitten sitä, että kuinka hienoja keskusteluja on vauva.fi keskustelupalstalla, ja sieltähän löytyikin sitten vähän vaikka mitä, niin tosiaan kävin niitä siellä lueskelemassa, niin kannattaa aina vähän varauksella sitten suhtautua niihin, mitä sieltä löytää. Mä sain ainakin tosi hyvät naurut, kun kävin siellä kattelemassa, että mitä mulle kuuluu nykyään. Jos sitä kuta kiinnostaa, niin mulla voi laittaa vaikka viestiä ja kysyä, että mitä kuuluu. Semmosta. Tosiaan tukaväri on vaihtunut. Mulla oli aika pitkään oli se pinkki. Sehän lähti siis silloin siitä, että mulla oli vaalea tukka. Ei ollut ihan näin vaalea kuin mitä nyt on. Niin oli vaalea tukka ja siihen tein semmoista tosi hentoa vaaleanpunaista ja violettia niin kuin raitaa tai semmoista osiaa tähän eteen. Niin sitten mä sain semmoisen kuningasidean, että värjään kokonaan. Ja se oli muutaman kuukauden se pinkki väri. Ja nyt on sitten ollut tää vaalea hetken aikaa. Näytti ensin, että se ei lähde ollenkaan se pinkki pois, että se on niinku jämähtänyt. Mutta sitten kun se lähti siihen vauhtiin, että se lähti niinku purkautumaan siitä, niin sitten sen sai kyllä tosi nopsakkaa pois. Ja sitten ihan venäläisillä hiusväreillä tai siis värin poistolla, niin sain sitten niin kuin semmoisen viimeisen kunnon kerroksen kuorittua sitä pinkkiä siitä pois. Ja se jäi semmoiseksi hennon vaaleanpunaiseksi ja se lähti sitten ihan niin kuin aika helposti, että mulle kampaaja varoitteli, että se ei tule lähtemään koskaan ikinä. Tai että saa odottaa, että se kasvaa niin kuin pois, mutta se lähti sitten ihan mukavasti kyllä ja hopeasamppoolla nyt sitten on koittanut tätä ylläpitää, että se pysyisi vaaleana. Tosiaan tää tukka on nyt aika lyhyt, se on takaa niin kuin vielä lyhyempi, se nyt ei tässä niin kuin näy, mutta tää on niin kuin pisimmillään on nyt niin kuin tää mittainen. Aina pitää joskus tehdä pieniä uhrauksia. Mutta semmoista. Ja mulla oli joku juttu, mikä mulla piti muistaa sanoa, mutta kappas kummaa. En muista kyllä sitä yhtäkään. Mulla oli yksi asia, mikä mulla piti muistaa sanoa, mutta se ei nyt kyllä tuu enää mieleen. Joo. Mä kirjoittelen vielä muutaman sanan tuohon postaukseen. Sanon nyt vielä tässäkin, että musta olisi kiva kuulla se, että siis minkälaisia juttuja te haluatte lukea, koska mulla on nyt semmoinen into niin kun tehdä kaikkea mahdollista. Että jos on jotakin toiveita, niin niitäkin otetaan tietysti vastaan ihan mielellään. Kun siitä on kuitenkin jo jonkun aikaa, kun on silleen aktiivisesti blokkaillut, niin on semmoinen rytmi niin kuin ihan hukassa vielä. Mutta katsellaan ja postausta nyt varmaan on tulossa. Sikäli mikäli tämä kone toimii, mulla nyt on semmoinen pieni epäilys näitä Apple-vehkeitä kohtaan, mutta kuitenkin niin postausta on tulossa vielä tämän viikonlopun aikana. Ja tänä viikonloppuna meille tulee uusi perheenjäsen. Moi moi!